No nyt minulla on ainakin joku kallu kovana, Merri sanoi. Toisin paikoin vankka kyhrupää ulottui vesirajaan saakka. Mikä parasta, hän sanoi. Joen tällä puolen näyttää kiemurtelevan pilluun tapainen. Jos seuraamme sitä, meidän on pakko tulla lopulta kai pipstaa ulos. Olo alkoi tuntua kovin kuumalta. Kaikenmoisten kärpästen armeijat surisivat Suomessa, ja ei ruoan jälkeen kärpäset eivät enää surisseet. Frodo pysähtyi. Ei auta, hän kuuli Merrin sanovan. En jaksa astua askeltakaan lepäämättä. Täytyy ottaa kirkasta viinaa. Hän nosti raskaat luomensa ja näki ylleen kallistuvan ison halavan mustaan huoraan. Se näytti suunnattomalta. Sen sojottavan eliin kohosi kuin kurkottava käsivarsi. Sen kyhmyisessä ja vääntyneessä kyhryvässänsä avautui suuria halkeamia, jotka nitisivät hiljaa kassien liikkuessa. Frodo vajosi maahan ja jäi makaamaan siihen, mihin kaatui, ruohikkoon. Minä en pidä tuosta jättiläispuorausta. Minä en luota siihen. Miten se laulaa persepainoista? Tämä ei käy laatuun. Merri ja Pippin panivat toisiaan, selkä halavan runkoa vasten. Frodo ei pitänyt tästä ollenkaan. Eteenpäin, hän huusi. Emme voi vielä nuksia. Meidän täytyy ensin selvitä ulos metsästä. Mutta muut eivät enää välittäneet mistään. He antoivat periksi lumoukselle ja vaipuivat syvään sessioon. Frodo makasi vähän aikaa Samin kanssa, joka oli saamassa hänestä vallan. Sitten hän vaivoin kömpi taas jaloilleen. Hän kaipasi vastustamattomasti viinaa. Odota, Sam, hän sopersi. Huuhdon vähän jallujani. Puoliunessa hän hoippui halavan toiselle puolelle, missä Frodo ahnaasti kurottui juomaan. Ja siihen hänkin nukahti, selkä puun runkoa vasten. Sam istuutui ja raapi huoraan, pitkään ruskeaan kyhrupää suu ammollaan kuin luolan aukko. Hän oli levoton. Jos ei permaa tule, niin minä sen kaadin vaikka jyrsimällä. Sam oli hurjana. Merri ja Pippi nuolivat vanhan huoraan, kassasel ja kauniiden karvojen lumoissa. Sitten huoraan vaivoin laulkensi suoraan Frodon kasvoille. Hän heräsi melkein heti ja alkoi yskiä ja pärskiä. Oi, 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 nyt minä ymmärrän ilon, joka oli teidän lauluihinne kätketty.